koira kalastaa. Nyt se, tässähän se just äsken iski. Nyt! On! Nyt on kiinni. Onko harjus? On, harjus. Aapi on tiellä valmiina. Sieltä! Harjus! Elämän ensimmäinen harjus on siellä. Minä irrotan veessä sen tiellä. Niin. Ei lähetä harjusta maalle tuota. Nui! Siitä päästetään harjus. Virkkeenä uim. Nyt on. Tuas niin. Olisikohan sillä harjus? On. Harjus on siellä. Komia harjus. No niin, ja harjus. Harjus uima. Joo, ja kalastus jatkuu. Tässä on pari harjusta nyt tullut tosiaan, ja katsotaan, jos siltä tulisi lisse. Heti kun tultiin tähän, niin tuli luvantarkastajat, että kyllä ne aika hyvin valvoo näitä paikkoja. Se on hyvä homma, niin ei ole tuota silloin, se on kaikkien etu kun valvot. Täällä se matka käy vaan. Mennään tiellä tuas ja vähän se on tämäkin kahluu semmoista hommaa, että saa aina tunnustella, mitä se keppi hommata. Sillä voi tunnustella, että välillä saattaa joku monttu tulla, niin humpsahtaa tuonne virta. Siellähän on kalaa ihmiset, kuule. On! Tämä on jo vähän voimakkaampi. Oh. Nyt on voimakkaampi kala.
taimehan siellä. Ei mennyt taime Antto peris, mutta en anna minäkään. Sieltä se tuli. On komia taimen. On komia taimen. Onhan siellä komia kaveri. No niin. Eikun vaan. Pääs, että sinnehän se lähti. Tuossahan siellä joku on. Joku on kiinni. Sehän venno, kato niin. Sehän venno, niin. Sitkeitä ne nämä taimenet on. Semmonen kaveri. Kaveri siellä oli sitten. Häh? Oo. No niin. Sinne lähti. Joo, se oli tämänkertainen jakso ja nyt tuli tosiaan ensimmäiset harjukset, perhovehkeen ja nyt tuli sitten luonnon taimenkin ensimmäinen perhovehke ja tämmönen kuulapiä, tämän näköinen ollut viehenä tänä päivänä, mutta ei mitään, tämmönen, tämä oli tämänkertainen jakso ja palataan ensi jaksossa uusi kujeen asia, ei muuta kuin hei hei. One year. Steffi, Spin Tube, Mikado.